Korkeasaari on Helsingin edustalla sijaitseva saari ja samalla myös saarella ylläpidetyn eläintarhan nimi. Korkeasaari on yksi Helsingin suosituimmista nähtävyyksistä. Pitkän historiansa aikana Korkeasaari on ennättänyt olla niin laidunmaana kuin ruutinvarastonakin ennen kuin se päätyi kansanpuistoksi ja lopulta eläintarhaksi. Eläinmaantieteellistä aluejakoa noudattava jaottelu muodostaa kokonaisuudet Amazonia, Afrikaasia ja Borealia. Amazoniassa elää Amazonin sademetsästä kotoisin olevia pikkueläimiä. Afrikaasiassa asustelee muun muassa matelioita ja lintuja Afrikan aavikoilta ja Aasian sademetsistä. Borealia-talossa majaa pitävät Suomen luonnossa elävät linnut ja pikkunisäkkäät. Korkeasaaressa on noin parisataa eläinlajia ja kasvilajia on edustettuna noin 1000. Suurimpia vetonaoloja ovat suuret kissaeläimet, vaippapaviaanit ja karhut. Korkeasaaressa järjestetään vuosittain erilaisia tapahtumia. Tällaisia ovat esimerkiksi kissojen yö, jolloin tarha on auki keskiyöhön asti ja paikalle järjestetään kissoihin liittyviä tapahtumia. Korkeasaareen johtaa silta viereisestä Mustikkamaan saaresta ja kesäisin eläintarha pääsee lautalla kauppatorilta ja Hakaniemestä.